Moikka vaan kaikille! Elikkä joo, tein uutena vuotena 3 lupausta, joista ensimmäinen oli se, että alan käymään koulussa niin kuin ahkerammin ja panostamaan ja heräämään ja ylipäätään joo, ryhdistäytymään koulun käymisen suhteen. Toka oli, että alan käymään salilla. Ai vitsi, ai, ai. Niin, alan käymään salilla. Ja huolehtimaan muutenkin kunnosta ja itsestään ja syömisistään ja kaikesta. Oottakaa vähän biisiä. Noin. Ja kolmas, eli se tärkein, olennaisin, oli, että aloitan vloggaamaan, eli vloggaamaan. Eli tekemään videoita tänne Tube-kanavaan, jonka mä aloin eilen. Ja tässä on siis eka video sinne. Mut joo, ehkä mä nyt esittelen itteni, elikkä on Joanna. Oikeastaan Joanna Emilia. Ja 18 vuotta. Kohta 19 toukokuussa. Ja asun Järvenpäässä, joka on noin 40 kilsan päässä Helsingistä. Ja käyn lähihoitajakoulua Tuusulassa. Eli opiskelen hoitsuksi toista vuotta. Harrastuksiin kuuluu Canon 600D:llä kuvaaminen, eli valokuvaaminen, jolla myös tää video kuvataan. Ja sitten niiden valokuvien julkaiseminen tonne blogiin, jonne mä myös kirjoittelen joskus, kun siltä tuntuu. Ja tohon alapuolelle kuitenkin, niin laitan sen linkin sinne blogiin. Tai oikeastaan molempiin blogeihin. Joo. Niin pääsette katsomaan niitä. Se eka blogi on oma ja toka on sitten mun ja mun kaverin blogi. Ja No en mä tiedä. Mä voin tehdä jonkun kysymysjutun, mihin te voitte sitten laittaa kysymyksiä, mitä haluatte musta ikinä tietääkään. Ja syy siihen, miksi mä tän aloitan, on, että mä oon nyt siitä asti, kun mä... No siis nythän on se kausi, että kaikki alkaa tekemään näitä ja mä oon nyt innostunut katsomaan niitä paljon ja musta ne on tosi kivoja. Ja mä oon aina tykännyt muutenkin tehdä videoita, joita mä myös kuvan sinne blogiin aina välillä. Ja mitä etsii? Mitä mä kerron teille? No, inspiraatio siihen lähti mun kaverilta. Ystävältä, kaverilta. Veekulta, Veronikalta, jonka te varmaan kaikki tiedätte. Ja Veekun videot on vaan innostanut ja kaikkien muidenkin tullut sellainen olo, että vitsi, että mäkin haluan tehdä tollaista ja tehdä siitä omaa juttua ja sellaista, mistä tykkää ja kaikkea. Ja kun mullakin kuitenkin mielikuvitusta riittää, niin olisi siistiä tehdä kaikkea. Ja varsinkin, että jos porukka tykkää niistä videoista, niin olisi tosi makea tehdä niitä jatkossakin. Mutta joo, siinä nyt silleen. Ensimmäiseksi videoksi tää ehkä teille kelpaa ja tykätkää, jos tykkäsitte. Laittakaa peukku alaspäin, jos ette tykännyt. Ja tilatkaa ja mitä nyt ikin voikaan tehdä. Kommentoikaa. Kertokaa mulle, miltä tää vaikuttaa ja mitä pitää parantaa ja silleen. Okei, no mutta toivottavasti tykkäsitte ja nähdään ensi videossa. Okei, joo. Mä en osaa lopettaa näin.